No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää on vlogihaasten päivä numero 13. Joo. Ajatella, joo 13 muistaakseni, ei kun 4, joo 13. Joo muistaakseni, joo 13. Mä voin katsoa tää pikaisesti täällä luntaan, täällä niin sanotusti luntaan. Joo, eilen tuli 12 päivä, niin nyt on 13. Kyllä. Äkkiä tää vlogihaastepäivän juttu on mennyt niin vauhilla eteenpäin, et joo. Kyllä. Mutta näitä on ollut kiva tosiaan tehdä näitä vlogihaasteita. Mä olen aina tykännyt kuvailla tosi hirveästi. Joo. Kyllä. Näitä koronavlogeja pitäisi tehdä niin kauan, kun korona on vielä täällä Suomessa. Luultavasti, jos tänä vuonna ei vielä nurjenneta, niin nämä koronavlog-sarja kestää varmaan 2022 kesäiseen. Joo. Kyllä. Ja jos ette ole tiennyt, että mulla on YouTubessa tavallaan TikTok. Eli mä lisäilen melkein joka päivä TikTok-kollaiseita, niin sellaiselle kanavalle kuin TikTok Jonttu, sellainen kanavan nimi. Siellä on jo uusi video, sellainen, niin yksi tunti sitten on tullut. Että joo. Nyt on vähän pidempi video, 14 minuutin video on tullut. Juu. 5 päivää sitten mä olen aloittanut tämän TikTok-jonttu. Kyllä. Kyllä. Mut hei, tää video taitaa olla nyt tässä ja se on moi.